Moikka kaikille, ja tää on mun eka video, ja mä aloitan mun videot MSP:llä. Ja mä oon siis level 16 ja mulla on rahaakin löytyy helposti. Joo, ja siis tässä on niin voisin tehdä vaikka mulle uuden ukon. Mä pistän nämä hiukset. Toimisitko tämän päivän aikana? Sitten mä pistän noi. Ja toimi. Mä pistän noi. Ja noi lasit. Ja mä pistän noi kengät. Noi housut ja ton paidan. Joo, se on kiva sun. Ja sit mä voisin kyllä muuta mun lemmikkejä. Tässä on mun lemmikkit. Mä en jaksa ruokkia niitä. Sit pyskää vähän shoppailees. Kattokaa näitä hiuksia. Onko? Joo, mä pistän nytten siis mä pistän mikin kiinni. Tässä oli mun eka video. Toivottavasti tykkäsit ja tosiaan tää oli mun eka video, joten tää ei oo varmaan kovin hyvä ja mua jännittää aika paljon. Mut joo, moikka! Muistakaa tilata kanalia tykätä videosta ja kommentoida jotain kivaa. Moi moi!